Tässä uusi Vixscience-uutispaketti. Kiitos klikkaamisesta. Uusi sukupolvi työikäisiä etsii uraa verkon sisällöistä ja niiden tuottamisesta. Niin kutsuttu Z-sukupolvi eli 2020-luvulla ja sen jälkeen aikuistuvat suuntautuvat vahvasti luomistalouteen eli creator-ekonomiin. Selvityksen mukaan jopa 29% amerikkalaisista Z-sukupolven nuorista valitsee mieluummin työurakseen sisällön tuottamisen kuin tavoittelee vaikkapa pankkialalle asianajajiksi tai lääkäreiksi. Muutos etenee globaalisti sellaista vauhtia, että kyseessä voi olla aito sukupolvikysymys työvoimassa. Z-sukupolven työvoima haluaa joustavuutta, autonomiaa sekä tehdä sitä, mitä rakastavat ilman liikaa stressiä. Stimuloivat ympäristöt vaikuttavat aivoihin positiivisesti ja nyt tutkijat ovat löytäneet tähän vaikuttavat geenit. Stimuloivat ympäristöt tukevat mielenterveyttä ja oppimista, koska ne lisäävät hermosolujen ja niiden yhteyksien, hermosoluja tukevien ja ruokkivien gliasolujen ja aivojen verisuonten kasvua ja toimintaa. Niin kutsuttua ympäristön rikastamista käytetään paljon esimerkiksi eläinten hyvinvoinnin lisäämiseen paikoissa, kuten eläintarhoissa ja maatiloilla. Monikansallinen tutkijaryhmä on kartoittanut ennennäkemättömän yksityiskohtaisesti, kuinka ympäristön rikastaminen johtaa muutoksiin hiiren aivoissa ja edelleen vaikutuksiin niiden geeneissä. Uusi kirja tutkii musiikin, fysiikan ja neurotieteen yhteyksiä. Professori, muusikko ja säveltäjä David Sulzer avaa musiikin taustalla olevaa tiedettä. Kolumbian yliopiston professori on tutkinut musiikin taustalla olevaa matematiikkaa, fysiikkaa ja neurotieteitä. Sulzerin johtama laboratorio on vaikuttanut merkittävästi autismiin, Parkinsonin tautiin, huumeriippuvuuteen sekä oppimiseen ja muistiin liittyvien aivomekanismien tutkimiseen. Hän on myös säveltäjä ja esiintyjä ja jotkut hänen projekteistaan yhdistävät musiikkia ja neurotieteitä, mukaan lukien Brainwave Music Project, joka käyttää aivotoiminnan EEG:tä sävellysten luomiseen. Venäjällä on otettu käyttöön robotti, joka työskentelee kuten asianajaja pankin lakiosastolla. Venäjän suurin valtion ylläpitämä lainanantaja Sberbank on luonut tekoälyjärjestelmän, jonka avulla se voi tarkistaa yrityksen oikeuskelpoisuuden ilman ihmisen puuttumista. Tämä robottijuristi on osa pankin äskettäistä keksintöä teknologiayrityksenä, joka haluaa kilpailla Applen ja Googlen kaltaisten, samoin kuin paikallisten teknisten jättiläisten, kuten Yandexin kanssa. Ohjelmiston paljastamista edeltäneiden 8 kuukauden aikana robottiasianajaja antoi yli 2,5 miljoonaa oikeudellista lausuntoa. Se nopeuttaa dramaattisesti liiketoimintaprosesseja ja välttää virheitä, joita ei voida välttää käsiteltäessä suuria määriä tietoja manuaalisesti. Näin kerrotaan Sberbankista. Tulevaisuuden tutkijat ovat nimenneet 5 työtä, jotka säilyvät vielä 2040-luvulla. Tulevaisuudessa on arvioitu olevan enemmän tarvetta muun muassa elintarviketieteen asiantuntijoille. Se voi tarkoittaa esimerkiksi ruoan tulostamiseen liittyvää osaamista, viljelyn lihantutkijaa tai synteettisten elintarvikkeiden suunnittelijaa. Liikenteen ja logistiikan muuttuminen autonomiseksi vähentää perinteisten kuljettajien tarvetta, mutta lisää sen sijaan niihin liittyvien kehittäjien ja tekniikan hallinnoijien tarvetta merkittävästi. Totta kai IT-alan kehittäjiä ja tekniikkoja tarvitaan edelleen, mutta lisäksi kova kysyntä tulee olemaan terveydenhoidon uudella osaamisella, painopisteen ollessa esimerkiksi wellness- ja itsehoitotyössä sekä uuden tekniikan kehityksessä näille alueille. Lisää tiede- ja teknologia-asiaa löydät kanavan uutispaketeista ja muista videoistamme. Julkaisemme uutta sisältöä myös kesän aikana joka viikko. Nähdään taas!